No niin, teenpäs tässä tämmöisen pienen testivideon tällä kännykällä. HTC 10 on tämä kännykkä. Ollut mulla jo jonkun aikaa. Ja vähän asiakin tässä samalla. Eli tehän tiedät, että netissä on tämmöisiä klikkiotsikoita. Tämä on oikein tämmöinen houkutteleva otsikko ja sitä, se houkuttelee niin kuin klikkaamaan. Ja sitten kun sitä klikkaa ja menee lukemaan se itse jutun, niin se onkin aika pettymys sitten se juttu. Ei se otsikko ihan vastaa sitä juttua. Niin mä kohtasin tämmöisen samanlaisen ilmiön nyt tässä ihan muussa yhteydessä. Eli ostin tämmöisiä keksejä, Fatserin keksejä, houkuttelevan näköisiä keksejä. Mä ajattelin, tässä kuvassa tämä on varmaan vähän pieni, koska tänne laatikkoahan mahtuu selkeästi isompia keksejä. Niin mitä sieltä laatikosta sitten paljastuu, katsotaan pois. Ne oli tämmöisiä nytysiä. Tässä laatikossa on käytetty niin kuin iso osa tästä tilasta muuhun kuin näihin kekseihin. Tuommoisia onnettomia keksejä. Eli oli aika pettymys tämä laatikon sisältö. Mutta kai ne tulee syötyä. Näitä vaan täytyy suurin piirtein kourallinen kahvikupillisella syödä, että saa jonkunlaista makua. No, mutta se siitä. Ei tarvitse ostaa toista kertaa näitä. Mutta jatkossakin ehkä teen sitten tämmöisiä, enemmän tämmöisiä juttuja tämmöisistä niin kuin nykyajan ilmiöihin liittyvistä asioista, mikä tämä klikkiotsikointi, niin klikkiotsikointikin on. Ja niistä sitten enemmän jatkossa. Muista pysyä kanavalla.